Mä olen Denim-alueella shopkeeperinä ja vastaan monista uusista huippumerkeistä. Asiakaspalvelun lisäksi huolehdin, että alueen ilme pysyy koko ajan siistinä ja tyylikkäänä. Eli käytännössä laitan uutta tavaraa esille, puen ja stylaan mallinuket ja viikkaan vaatteita paikoilleen. Myymilleni brändeille on tärkeää, että heidän tuotteidensa myyntiympäristö on aina hyvän näköinen. Siksi osastolla täytyy olla läsnä ja pitää siitä hyvä huoli. Eli puuhaa riittää. Asiakkaat kaipaa mun apuani eniten farkkujen ostossa. Etsin heille kokoja ja malleja ja autan sovituksessa. Asiakaspalvelun laatu on muutenkin meille osuuskauppalaisille tärkeää, sillä asiakkaathan on meidän omistajia. Viihdyn tosi hyvin asiakaspalvelutyössä ja parasta on, että saan somistaa ja laittaa paikkoja samalla. Visuaalisuus on mulle hirveän tärkeää ja tykkään, että voin hyödyntää sitä työssäni. Turvallista tästä työstä tekee, että Pirkanmaan osuuskauppa on kaikin puolin vastuullinen työnantaja, jolla on ison talon hyvät henkilöstöedut. Ja aina voi luottaa siihen, että hommat toimii.